Tee se itse renkaan pinnoitus. Ja niin kuin näkyy, sakoilla on. Merkit on jo kulunut. Tässä ei ole ennen urroksista ollenkaan. Mutta kohta on. Ennen ja jälkeen. Siinä oli alta millipinto. Ja nyt tämän pinnotuksen jälkeen, niin siinähän on jo 3 milliä. Se on jo laillinen. Se on jo täysin laillinen. Ja siinähän voi jo vielä vähän jatkaa kuvetella. Nähän muuttuu kohta uudeksi. Nythän siellä on pinto se 3-4 milliä niin kuin kautta linjan. Kyllä. Joo. 3 milliä hyvinkin. Tätä vaan jatkaa renkaan ympäri, niin kohta on lailliset renkat. Jotkuthan on sitä mieltä, että köyhä, jos on niin köyhä, että ei ole varaa ostaa renkkaita, niin ei tarvi ajaa. Mutta on se aika raakasti ajateltu kyllä sekin. Niin. Eikö se vähän? Onhan se. Joo. Tällä tavalla suohan uusittuun pinnat renkkaisiin. Helposti ja halavalla.